Joulukuuta kello 19.00 alkaen. Mukana muun muassa Hanoi Rock, Samuli Edelman, Don Johnson Big Band, Tuomari Nurmio, Pikku G, Tehosekoitin, Bonfunk MCs, Killer, Anssi Kela sekä The Crash. Parhaat palat Pop-Finlandiasta Maikkarilla itsenäisyyspäivänä kello 19.15. Ihmeentekijät. Suomen ykkösartistit hyvällä asialla. Mukana muun muassa Darude, Rhymesi, Spesialisti, Kapasiteettiyksikkö, Jonna, Happoradio, Nylon Beat, Nightwish ja monta muuta. Ihmeentekijät. Timantin kova kokoelma nyt kaupoissa. Osallistu elokuvan seikkailuun sen sankarina. Välipala vailla vertaa. Perinteikäs Sunsweet luumu. Makea, pehmeämpi snack. Maistuu milloin vain. Parasta Kalifornia-laatua. Nainen kuin unelma. Soita heti 0700 10 10 10. Hang it up. Red's here. Red Rama. Get some. Come on. Everyday soundtrack. Uusi albumi nyt kaupoissa. Rhymesi. Kotiin päin. Sisältää hitit Koti ja Äänen kuulen. Hae omasi.